todella harvinainen auto vuosimallia 61. Tällaisia on yksi kappale Suomessa näitä autoja ja niitä on valmistettu ainoastaan 85 kappaletta. Elikkä auton merkki Westfield 7 ei tule joka päivä autokaupassa vastaan, se on varma. Ei tule. Eli näytössä lähdöstä on nyt kyse. Päästään herkuttelemaan tällaisen vanhemman menapelin siivillä. Siinä stageausta Westfield 7:llä näitä ei joka päivä stageatakaan. Ja siinä. Vuosimalli 61 Westfield 7. Suomessa yksi kappale ja valmistettu 85 kappaletta. Kari Karjalainen. Ja 660 alkaa 10.288 ja loppuaika. 16.369 loppujen poista 26 kilometriä tunnissa. Ja sitten meillä tulee siihen vuoroon autoryhmä ja vasemmalle radalle Jari Sokura ja oikealle radalle Annu Mylläri. Annu Mylläri laittelu ykkönen ainoalla nelosen ajalla 4.886. Ja Mylläri ei ollut edellisellä kierroksella mukana, nyt jälleen on ja mielenkiintoista on nähnyt, että hienosti on purrut Mylläri auto tuohon radan pintaan tämän päivän lähdössä. Myllerillä oli tuolla epäonnea Kalajan kilpailussa. Moottorin ongelmien kanssa, mutta nyt tiimi on saanut puudettua moottorin uudelleen kisakuntoon ja todella vakuuttavaa työtä on päässyt tiimi sitten tekemään. Sokura on ollut hiukan pettymys täällä Pudasjärvellä. Sokuran auto sopii todella hyvin näillä lentokenttäradoille, mutta vielä ei sillä parhaitaan ole pystytty näyttämään. Pari kertaa mies on viivalla käynyt ja 6.312 on nyt pohjalla. Minkälaiseen suoritukseen kuljettajat pystyvät. Sokura ajanut ajan 6.312, Mylläri 4.886. Mutta Sokuralle menee aika, mutta painaa mies viileen. Aika Sokuralle 5.658. Kyllä vaan, ja Myllärillä on siinä vähän lähdössä nyt vaikeuksia näitä, että siihen päättyy tämä yritys, kyllä vaan. Kyllä siinä nyt tuli ongelmia. En tiedä, oliko moottorin vai vaihteiston kanssa tämä ongelma. Toivottavasti siinä Mylläri pääsee jatkamaan. Kilpailua. Ja sitten meillä tulee seuraavana vuoroon siihen vasemmalle radalle Joakim Wiklund sinisellä Ford Mustangilla ja oikealle radalle. Ja ihan burnoutit esittää siinä Kalliomäki. Wiklund tämän päivän aikana 6.628 parhaallaan, Kalliomäki 5.778 ja tosiaan poikkeuksellisesti näin lentokoneella ryhmässä ajetaan vain tätä 98 mailin matkaa. Turvallisuus siis. Ja Wiklundi siellä 4, aika hänellä 6.628, 194 kilometriä tunnissa. Ja Hannu Ape Kalliomäki siellä 3, aika 5.7, 7,
8, 210 kilometriä tunnissa. Ja Kalliomäkihän ajoi vasta matalaa 5.1 tuolla Kalajoen kilpailussa. Mutta autolla on tehty paljon muutoksia, siellä on vaihdettu turbiinin alustan säätöjä, mitä lie siellä on tiimi tehnytkään tuon Kalajoen kilpailun jälkeen. Niin haetaan suuntaan. Eikä pysty parantamaan kumpikaan kuljettaja. Viikon 7.124. Kalliomäki ei loppujen lopuksi sitten parantanut. Ja sitten on viides kuljettaja mukaan autoryhmään tämän päivän aikana. Ja ei sen enempää vähempää kuin hallitsevan mestari Tero Karanen oikealle radalle. Tero Karanen Dodge Avengerilla. 622 kuutiotuumainen vapaasti hengittävä V8-moottori, Letukan moottori siellä ja Powerglide-vaihteisto. Ja Tero Karanen ei ole tänä viikonloppuna vielä aikaisemmin käynyt vetämässä lähtöäkään. Ja Karanenhan on, kuten kerrottiin, hallitseva Suomen mestari. Vuodelta 2009. Ja tässä vaiheessa kautta neljännessä kilpailuhetkeen Karanen on pisteessä siellä 4. 403 pistettä on matkaa Jari Sokuraa, joka hetki sitten radalla nähtiin, ja Sokura on siis kolmantena. Ja siinä menee Karanen 5.568.